No eipä hei mussut ja mulkut. City Skylines ja puistorakennus jatkuu. Tänne tein tämmösen oman kahvialueen. Nää on vähän vinksallaan nämä systeemit. En jaksa ihan hirveästi viritellä niitä erikseen siihen. Tän tonne vaikka penkit tonne. Parit tonne väliin. Kaikki meni vähän vino. Vallotolpat. Olisiko ne tonne nurkkiin? Tonne taakse kans yksi ja... No siihen välinkö ei saa. Tarpeeksi väliä saa kuitenkin. Tuo on tommonen ruokakoju. Tuossa on vessakoju. Tähän viereen voitais pistää vielä yksi hiekkalaatikko, kun semmosia kertaa oli tarjolla. Sandbox. Tää on mikäällä täällä, koska muuten tässä ojutaan tuota ylitse. Niin. Hiekkalaatikko tohon noin. Pikkuisen tullaan voitolle. Prospect Garden. Mitä toi tommonen on? Aha. Näkeekö sä eri? Joo, se näkee eri puistona nää nyt. Hetkonen. Täällä on itse asiassa vääränlainen portti, se ei se pikkuportti käy, vaan se tuo uuden puiston, joten mä joudun vaihtamaan sen sivuportiksi. Mutta ajattelin, että voitais tehdä tommonen parit oikoreitit. Ei tarvitse kulkea niin pitkiä matkoja. Tästä tohtakin voidaan vetää vielä. Vähänhän tää on pliisun näköinen, mutta semmoinen se nyt on. Puita pitää pistää paljon lisää, mutta niitten aina vielä tässä työkalu, millä pystyy maalaamaan metsää, niin se on vähän hankala. Aita kiertää tää koko kompleksia ympäri. Ja mietin, että tähän ehkä voisi pistää kuitenkin joitain taloja. Tää rupeaa nyt olemaan aika lailla kaikki nämä palikat, mitä muuten kertakäyttöisesti olisi fiksua laittaa. Pistää tänne vähän opasteita. Tonne kans yksi opaste. Tuolla voi olla opaste. Tossa. Ja tuolla on lintukelluu tuolla katolla. Tonne. Tuossa on opasteen paikka ihan selkeästi. Mutta jos tänne sisäpuolelle meillä on tuolla opaste. Tähän on vielä paikkoja, mihin laittaa näitä, ei siinä. Tuonne kanssa opasta. Sitten voisi väärä nappi kikkailla hieman lisää erilaisia asioita. Tämä on tämän kiven ympäristölle. Ja se värittää ton kiven just sen verran, että ehkä se on... No, saa sitä mahtunut. Pinkki puistoharveli, tai siis kivihomma tossa, niin se on ihan, että sen pistää joku isompi kivi kuitenkin vielä, kun on vähän ehkä tylsä tollasena. Mä en tiedä hirveän isoja, mutta no, siinä on tämmönen kivitaideteos, sen nimi on Kassi. Ja mitä sitten? Tämä yö on kyllä hankala, kun tämä hidastaa tätä kehittämistä aika paljon, kun ei näe tehdä. Tässä voidaan tehdä toisella puolella tehdä samanlainen systeemi, mutta tehdään tämä nyt sitten eri. Tämä on niin sinisellä. Siinä on toinen tommonen taiteellinen valaistus. Tämähän muuttaa aika paljon tätä itse paikan tuntua, kun tämmösiä kirkkaampia valoja. Vähän niinku siellä sun täällä. Se on metsittämistä vailleen, niin se olisi ihan ok. Tässä täällä on isompia puita. Metsitetään tämän tästä nyt. Ehkä mä sitä modia lähden etsimään vaan. Metsittelen tästä ihan käsin vaan. Nyt se näyttää enemmän puistolta. Ei se ihan hirveän se homma loppupeleissä ollut puita sinne nakella, mutta kuitenkin kyllä sinne meni aikaa. Tähän tuli erilaisten tai tämmönen niinku tavallaan harvinaisemman puun
Aivan. Nyt tämä näyttää he huomattavat enemmän puistikolta. Me voidaan pistää näitä vielä. Meni vähän väärään kohtaan tuosta toi kaveri siirretään tuolta ja toi vähän tuonne. Nyt on joku päällis tuo. Joo, näyttää huomattavasti enemmän puistolta. Nyt kun pisti puita puistoon, niin hassulta se kuulostaakin. Mutta tämä puksasajan tähän aikaan muhimaan ja pohdin, että mitä sillä keksis muuta. Kannattaa 219 blokkia tai selliä, mikä tuttu sun laattaa. Koko seuraava leveli on kyllä ylitetty, mutta ei. Ja voittoa tulee aika mukava. Ja periaatteessa tähän voisi tehdä toisen puiston tälle eläintarhan tälle puolelle. Tai sitten Amusing Park, siis huvipuisto. Tähän näin. Mä kaavailin, että tässä tulisi turistialue tähän, niin siinä se huvipuisto voisi olla sillä alueella myöskin. Liikennettä pitäisi vähän pohtia. Alkuperäinen idea oli tehdä rakentaa ratikkakiskot, jotka menisi tästä. Kiertäisi niin kuin kaksi aluetta näin päin, yksi tai toinen alue näin päin. Ja se yhdistys jossain, mutta mä olen vähän miettinyt, että olisiko se metro sitten kuitenkin parempi vaihtoehto. Metro on vähän helppo. Se voi vetää maan alle pari tolppaa vaan, missä se nousee ylös ja sitten vaan sinne maan alle kaikki. Siinä ei paljon tarvitse pohtia eikä miettiä. Tuntuu vähän turhan helpolta vaihtoehdolta. Mietin myös monorail, tai itse asiassa monorail, vaan mikä se on se tämä cable kartti, että se menisi tästä tänne alueelle. Ehkä tolle alueelle. Mutta jonkinlainen julkinen liikenne pitää kehittää. Bussejakaan ei täällä ole vielä kulkemassa, niin jotain pitäisi kehitellä. Kaupunki kehittyy aika hyvää vauhtia. Nyt pitäisi keksiä lisää, kaavoittaa lisää alueita, mihin rakentaa jotain. Jos tähän tekisi ensin suikaleen, missä olisi se huvipuisto, ja sitten sen taakse tulisi se turistialue, niin ne sitten ihan voi pieni puskuri siinä sen huvipuiston kanssa. Tältä erää tämä riittää. Me nähdään luultavasti seuraavassa jaksossa joskus. Hei hei!